Trans Oy ja Makuusessa on muun muassa siellä yhteistyökumppanina ja teki iso mahdollisuus Elonen siihen tähden kotiin meidän koko tämmöinen yhteistyökumppanina korkeita ja televisioita Roimaisen Kari siinä tuohon lähtöpaikalle, kun siellä Kostelon Erkki on välissä. Roimaisen Kari tulee lähtöön Emoville voimasaarastaa ja itse auton tunnin, eli vetotarjossa paremman kuin vuonna 2013, jolloin meillä oli 9. Kokkolan liitto, ja näin paukkuja on tuossa hänen Skoda Octavia mielessä, auto, työtä enemmän tuohon autoon kuin maksumäärää ja näin, että Kotankolla meni tuossa ensimmäisellä medolla 3 kertaa yltälleen tuo auto. Lähtöpaikalla, että sen verran siinä meni, mutta lähti huomattavasti terävämmin kuitenkin, eli siellä oli nyt sitten paukkuja päällä, nyt voi sitten sen asennon Patin lyödä päälle myöskin varmaan Savon Juhalla hetken päästä, kun hänen aikansa on esittää tuolla samalla alustolla. Nyt ruvetaan katsomaan noita aikoja tuolta, eli tosiaan Roivaisen Kari on siellä komeilee ensimmäisen menon jälkeen. Ykkönen Timo Mahala nousee kakkoseksi 35-43. 3 sekuntia Timo nousee kolmanneksi 34 kilottaa vastakuntia ja nopeampi tasmedokuljettajaksi tuonne 4. sijalle ja Sunnijärvi nyt parantamaan ensimmäisen kerroksen nyt 30. Sitten ylikäjä tulee tuohon lähtöpaikalle, eli Kari Roivainen 1.33.23, Kari Roivainen ykkösenä, Kari Niinoa kakkoseksi 1.33.82, eli Roivainen tässä vaiheessa ykkösenä 1.33.23, Kari Niinoa kakkosena 1.33.80. Ongelmia nousi tulee nyt tällä hetkellä sieltä pystyy parantamaan